Nyt sä oot vähän noin, vähän tän tossa. Tämmöiseltä matkalta lähdetään tekemään. Ja nyt mun tehtävä on nostaa pallo vapaalla kädellä ton aisan yli. Ja se aisa voi lähteä siitä vähän aikaisemminkin pois, ettei käden tarvii osua siihen. Niin kuin huomasitte, mä laskin tuossa viimeisessä palloa vähän alaspäin, mikä on mulle sitten taas semmoinen tuttu tapa tehdä. Eli mulla on pallo alussa vähän alempana, koska mä tykkään nostaa sitä vähän korkeammalle. Ja jos ei ole valmentaja tai kaveria käytettävissä, tätä harjoitetta voi tehdä ihan myöskin kuvitteellisen aisan yli. Kuvittelet vaan silmissässä, että sulla on se aisa siinä pallon puolessa välissä ja nostat sillä vapaalla kädellä sen pallon sen aisan yli. Ja kun tätä aisan yli harjoitetta on jumpannut tarpeeksi paljon, voidaan ottaa tämä myöskin ihan normaali suorituksella, eli 5 askeleilla. Ja nyt koutsi pitää huolen vaan, että käsi liikkuu mukana, kun me tehdään tätä harjoitetta. Ja edelleenkin mun tarkoitus on tehdä heilurin aloitus aisan yli. Eli nyt ihan 5 askeleen vauhdista lähdetään tekemään suoritusta. Seuraavassa harjoitteessa käydään läpi hyvä ajoitusharjoitus, heiluriharjoitus 5 askeleella. Juha, otas pallo. Tässä harjoituksessa laitetaan pallo roikkumaan ja rennosti heilumaan, kuten Juha aikaisemmin jo opetti. Käsi seuraa palloa, rennosti heiluu. Hyvä. Ja nyt tärkeää on se kohta, missä lähdetään askeltamaan. Eli lähdetään vasemmalla jalalla seuraamaan palloa, kun pallo tulee alakuolokohtaan ja sen ohi, eli on näkyvillä tuolla etupuolella. Eli vasen jalka lähtee seuraamaan palloa. Näytäs, Juha. Ja nyt tärkeää on tässä oikeakätisellä, että se paino on oikealla jalalla, jotta sillä vasemmalla jalalla päästään välittömästi liikkeelle, kun pallo tulee sinne alakuolokohtaan. Noin 90% keilaajista keilaa myöhäisellä ajoituksella, jolloin ajoitus on käytännössä askeleen myöhässä, mikä nähdään ihan helposti siitä, että oikea polvi tulee palloa vastaan alakuolokohdassa. Äärettömän hyvä ja tehokas harjoite saada ajoitusta parannettua ja monessa tapauksessa jopa ajoitus korjattua helposti on niin sanottu pudotusharjoitus, jossa me otetaan 4 askelta. Tämä on harvoja harjoitteita, mitä me käytetään, missä otetaan 4 askelta. Nyt on idea se, että simuloidaan tilanne, jossa me ollaan toisen askeleen aikana. Ja simuloidaan se tuossa lähtöasennossa jo. Eli idea on lyhykäisyydessään se, että otetaan asento, nyt lyhyempi vauhti, asento, jossa me simuloidaan tilanne, missä meidän pitäisi olla toisen askeleen aikana, jolloin idea on se, että käsi ja jalka on samansuuntaisesti. Tästä kun lähdetään liikkeelle, pidetään huoli, että käsi ja jalka putoo samaan aikaan. Harjoite menee näin. Ja tästä nyt käsi ja jalka putoo samaan aikaan. Seuraavaksi, Piritta, mä opetan sulle 3 ensimmäisen askeleen vauhdin. Se on äärimmäisen hyvä harjoite. Jokaisella suorittajalla saa hyvin nopeasti siihen lihasmuistiin tarvittavaa tietoutta, miten se oikeasti tehdään se keilausuoritus. Eli ota hyvä lähtöasento. Ja ensimmäinen askel on lyhyt kanta-askel. Ja kun varpaat osuu lattiaan, iso varvas, niin tehdään se pallon liikkeelle laitto. Ja toinen askel, astuppas ensimmäinen askel. Noin. Toinen askel suunnataan ensimmäisen
askeleen linjalle, jotta saadaan tänne heilurille tilaa. Ja nämä kaksi ensimmäistä askelta, kun ne on lyhyitä, ne pitää olla myös hitaita, jotta päästään siihen oikeaan ajoitukseen. Ja nyt siihen lisätään vielä se kolmas askel, eli pitkä kolmas askel. Lyhyt ensimmäinen, lyhyt toinen ja pitkä kolmas, ja sille askeleelle sitten pysähdytään. Teppäs. Hyvä. Hyvä. Seuraava hyvä kolme askeleen harjoitus on, otetaan kolme viimeistä askelta. Tuus Juha, näytti. Eli kantapäät rajarikko viivalle ja kävellään 3,5 normaali kävelyaskelta. Siinä on se hyvä paikka tämän harjoitteen tekemiselle. Otetaan lähtöasento, hyvä. Ja laitetaan oikealle jalalle paino. Ja nyt tehdään se aisan yli nosto tästä ja lähdetään liikkeelle, kun pallo on tuolla heilurin alakuolokohdassa. Siinä vaiheessa otetaan pitkä vasen, lyhyt oikea ja pitkä vasen liukuaskel. Ja Juha näyttää, miten se tehdään nyt. Hyvä. Käydään läpi oikea irrotusasento. Oikeassa irrotusasennossa on muutama asia, mikä on vanhasta oppikirjasta muuttunut aika paljon. Kun ennen vanhaa oli tarkoitus olla mahdollisimman suorassa asennossa tuolla rajarikkoviivalla, nyt tehdäänkin aika päinvastoin. Eli nyt olisi tarkoitus olla vahvasti ylävartalon kallistuneena sinne keilakäden puolelle. Eli nyt Piritta tulee malliksi, näytetään oikea irrotusasento. Okei, siitä. Noin. Nyt oikea jalka ilmaan. Ensimmäinen asia on, että lantio käännetään tuonne vasemmalle, koska nyt tapahtuu niin, että ylävartalo tulee painopisteen oikealle puolelle, niin täällä vasemmalla puolella pitää myöskin olla vastapaino, jotta pysytään tasapainossa, jolloin tuodaan lantio ja oikea jalka tänne vasemmalle puolelle, jolloin pysytään edelleenkin tasapainossa. Seuraava tärkeä asia on se, että selkäranka olisi takaa katsottuna noin 45 asteen kulmassa. Tämä sen takia, että kun käsi osoittaa olkapäästä suoraan alaspäin, niin tällä 45 asteella me saadaan se irrotettua pallo läheltä painopistettä, jolloin me saadaan siihen irrotukseen mahdollisimman paljon vipuvoimaa. Eli nyt täällä rohkeasti pudotetaan vaan sitä oikeaa olkapäätä alaspäin, jolla me saadaan se ylävartalo 45 asteen kulmaan. Yksi tärkeä asia hyvässä irrotusasennossa on se, että lantio tulee mahdollisimman lähelle kantapäätä, että lantio ei jää tänne taakse, koska nyt me taas menetetään sitä vipuvoimaa siitä irrotuksesta. Eli lantio työntyy tuonne lähelle kantapäätä, mikä tarkoittaa sitä, että nyt ylävartalo on enemmän pelkästään sivulle kallistuneena, eikä enää eteenpäin laikaan. Tässä mä sanoisin, että olisi aika lähellä täydellistä irrotusasentoa. 45 astetta selän kulma, ja nyt mitä huomataan, niin pää on pallon kanssa täsmälleen samalla linjalla, jolloin me saadaan siihen irrotukseen mahdollisimman paljon vipuvoimaa.